Savota risukeitin ensi kosketus. Mitäs täällä on sisällä? Tällaista matskua löytyy. Nyt pitäisi vielä keksiä, miten tää menee kasaan. Sillä lailla. Hetki meni harjoitellessa, mutta homma onnistui. Sitten voitais vähän seuraavaksi katsoa, että saako tällä oikeasti keitettyä vettä täällä kylmässä tuulisessa kelissä. Jes. Keräilin vähän tuossa risua tuosta metiköstä. Tää on kyllä aika kuivaa pääasin, mutta vähän tässä on tällaista kosteempaa mukana. Koitetaan kuitenkin saada tuohon tulet. Tulet tuohon risukeittimeen ja vähän vettä kiehumaan ja voitais sitten tsekkailla, että kauanko siinä meni. Mustangi, sytytysvilla. Sitä käytetään tässä oikoreittinä onneen. No niin, ollaan saatu pikkusen liekkiä tuohon risukeittimeen. Nyt laitetaan ihan perinteisen pakin kannella tähän. Pikkasen vettä kiehumaan, jos saataisiin jonkunlainen välipala aikaiseksi. Katsotaan kauanko menee, että vesi alkaa kiehua. No niin. Nyt alkaa vesi kiehumaan. Ei siinä kauhean kauan mennyt ja aika iloisesti palaa toi liekki. Liekki tuossa Savotan risukeittimessä. Loistava peli. Ei kyllä paina yhtään mitään ja menee pieneen tilaan. Pikkuinen väkertäminenhän tuossa rakentamisessa on, mutta ollaan rehellisiä, niin onhan se arvosta. Ja itse risukeittimien ystävänä annan tälle kyllä ison peukalon. Hyvää duunia Savotalta. Pistäkää mieleen, että tällainen on olemassa. Ja jos olette risukeittimen käyttäjiä, niin päivittäkää ihmeessä tähän Savotan upeeseen malliin. Loistava kapistus.